niin, tervetuloa vielä tähän iltaluentoon. Eli dogmatiikan vaikeat kysymykset niminen sarja on meillä ja sanon nämä tässä ääneen senkin takia, että kun tämä taas sitten laitetaan myös nettiin, niin on nämä aiheet sitten tiedossa. Tälle päivälle tämä varsin iso kysymys, kristityt ja vanhan testamentin laki, joka jatkuvasti tulee esiin myös ajankohtaisissa kysymyksissä, mutta miksei sitten myös opillisissa kysymyksissä ja eettisissä kysymyksissä ja sitten raamattu kysymyksen eri vaiheissa, joissa usein kysytään sitä, että mikä vanhassa testamentissa on sitovaa ja mikä ei, millä perusteella, miten suhtaudumme vanhan testamentin sanotko erikoisuuksiin tai erityispiirteisiin ja sitten minkälainen kirja raamattu on, että tämä on samalla niin kuin tämmöinen, jos dogmatiikkaa ajatellaan, niin kuin tässä mielessä sellainen raamattu osioon lokukseen kuuluva aihe. Mutta tässäkin niin ennen työskentelyä hiljennetään lyhyesti rukoukseen. Herra meidän vapahtajamme, kiitämme sitä, että saamme tutkia raamattuja ja pohtia suuria kysymyksiä siitä, mitä laki on luonteeltaan, mitä se meiltä edellyttää ja miten me siihen suhtaudumme, miten me pidämme sitä esillä tämän maailman keskellä. Siunaa työskentelymme Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aamen. Onhan nämä hämmentäviä nämä monet kysymykset. Jos raamattu on kokonaan Jumalan sanaa, niin kuin tämä vanha termi kuuluu ja mitä paljon käytetään, miten meidän pitäisi suhtautua niihin lukemattomiin käskyihin ja sääntöihin, joita etenkin vanha testamentti on täynnä. Ja nimenomaan tämä nyt koskee varmaan sitten useimmiten vanha testamentti, uusi testamentti on monille helpompi. Mikä johtuu kulttuurista, mikä on aikasidonnaista, eli jää sinne historian hämäriin, millä perusteella, ja mikä on meitä sitovaa, mikä on pysyvää. Mitä pitäisi ajatella väkivaltaa ohjaavista teksteistä, tämähän on sitten tämmöinen apologetiikka, tämmöisen kristinuskon perusluonnetta koskeviin keskusteluihin liittyvä hyvin ajankohtainenkin aihe. Mitä pitäisi ajatella moraalittomista kertomuksista siellä, tämmöinen kysymys siitä, että mikä on Jumalan sana, millä tavalla, niin sehän on niin kuin osa kysymys tätä pohdintaa siitä, että minkälaista vanhan testamentin laki on. Ja se johtuu tietysti siitä, että miten me määrittelemme tämän lain. Jos te katsotte sitten toisesta kappaleesta, niin nyt kannattaa jokaisen aluksi kysyä itseltä, että miten on ymmärtänyt Jumalan lain. Koska Raamatun omien tekstien mukaan lakihan, siihen liittyy eri sanat, käännetään sanalla, suomeksi sanalla laki, joka tarkoittaa monta eri asiaa. Nythän täytyy muistaa sitten aina tämä nykyisen kielitieteen mukainen, semantiikan mukainen ajatus siitä, että sana, pelkkä sana lakihan voi tarkoittaa, ainakin suomen kielessä otetaan tämä yleinen sana laki, niin sehän voi eri yhteyksissä tarkoittaa hyvin eri asioita. Vanhan testamentin laki tai rikoslaki tai luonnonlaki tai joku lainalaisuus siitä, että koululaiset menee tiettyyn aikaan kouluun jostain tietystä syystä tai sitten jättämät menemättä. Siis sitä, että pelkkä sana ei tietenkään vielä kerro paljonkaan. Se täytyy aina katsoa omassa kontekstissaan ja nyt osa tästä keskustelusta siis jo purkautuu sitä kautta, että opimme lukemaan raamattua omassa asiayhteydessään. Eli täytyy osata lukea sitä kontekstia. Hebrean kielessä, niin kuin siinä on toisessa kappaleessa, niin Toora yleismielessä on laki, edut on taas lain kirja. Mä vähän oikassun näissä translitteraatioissa, niin kuin alan ammattilaiset huomaa. Mispat on määräys, sitten on hukka, daat, hok, kaikki tarkoittavat jonkinlaista määräystä tai säännöstä, että siellä on kuusi eri sanaa ja
niitä käännetään nyt vähän eri tavalla, jotain lakina, jotain säädöksenä, määräyksenä, mutta tota, ne kuuluvat samaan semanttiseen kenttään ja ne käsittelevät jollain tavalla Jumalan laki, Jumalan tahto, Jumalan määräyksiä. No kolme keskeisintä, jos otetaan no niin kuin yleiskäsitteiden tasolla tavalla, niin on tietenkin, että Toora, laki on 5 Mooseksen kirjaa. Ja tämä on tietysti Uuden testamentin käyttämä termi. Just viime luennolla sivuttiin tätä, että kun juutalaiset puhuu Raamatusta, niin sen ensimmäinen osio on aina Toora ja nyt se tarkoittaa 5 Mooseksen kirjaa. Ja joskus Uudessa testamentissa myöskin tämä laki nomos tarkoittaa 5 Mooseksen kirjaa juuri tässä mielessä. Mutta sitten laki voi tarkoittaa Mooseksen kirjojen sisältämiä määräyksiä, kulttilakia, moraalilakia, mutta ei sitä muuta tekstiä. Eli ei sitä historiaa ja tämmöistä patriarkkoja ja näitä. Eli tämä vaihtelee tämä lakisanan käyttö. Ja huomatkaa siis, että jos sitä käytetään yleisessä mielessä, silloin nämä patriarkat ja niiden esikuvallisuus ja muu kuuluu lakiin, Tooraan. Ja täytyy olla aika hienovarainen siinä, että mikä milloinkin kuuluu siihen lakiin, sen termin alaisuuteen. Taikka sitten laki on yleisessä mielessä, tarkoittaa usein sitten moraalilakia, joka tiivistyy sitten 10 käskyssä. Tietysti siinä sitten tulee heti nousee kysymys siitä, että miten suhteutuvat tämmöinen 10 käskyn lista tänne ihannelaki, ja sitten kun siellä on kymmenittäin käskyjä ja määräyksiä erilaisista moraalitilanteista ja ihmisen käyttäytymistä sääntelevistä tilanteista, niin että millä tavalla nämä linkittyvät toisiinsa. Onko tämä viimeinen moraalilakia, käytetäänkö sitä sun mielestä Raamatussa, Uudessa testamentissa jossain siinä merkityksessä, vai onko se myöhempi teologian luoma erottelu siihen, että erotetaan kulttilaki ja moraalilaki vanhasta testamentissa kesken? Kyllä mä olen, että Paavali käyttää nomosta myös tässä mielessä jossain kohdassa. Että, mutta enimmäkseen tämä on varmaan sitä, että myöhemmin käytetään. Ja monille ihmisille, kun ne puhuu jumalalaista, niin se tarkoittaa moraalilakia nykyteologiassa. Ja ehkä teologian historiassa sillä teologian kirjoissa laki yleensä tarkoittaa vain tämä moraalilakia. Mutta siinäkin täytyy olla vähän tarkka, sit, kun luette näitä kirjoja, että joku voi olla kyllä vähän hienosyisempi tässä. Mutta tässä nousee heti nämä ongelmat, tulkinnan ongelmat. Sitten juuri ollaan keskusteltu STM:n piirissä siitä, että näissä ajankohtaisissa keskusteluissa monet kristinuskon kriitikot vetoavat siihen, että eivät he voi hyväksyä kristinuskoa tai Raamattua, jossa sitten sanotaan, että erilaiset nykyään hyväksytyt ihmisryhmät, ne pitäisi kivittää. Koska siellä on aviorikkojan kivittämistä ja homoseksuaalien kivittämistä ja monenlaisten joukkojen kivittämistä. Jos ne on moraalilakia, niin pitäisikö meidän tänäkin päivänä kivittää, jos me hyväksytään 10 käskyä? Ja jos me ei hyväksytä kivittämistä, niin voitaisiko me hylätä 10 käskyä saman tien? Siis että mikä se moraalilaki sitten on? Että onko siinä joku sellainen tietty viiva, rajalinja? Että nämä on teologisesti ihan tavallaan, vaikka ne tulisi lehtien yleisöosastolla tai jossain semmoisessa kiistakeskustelussa ilmi, niin nämä on ihan mielekkäitä teologisia kysymyksiä. Niin ihan tärkeä tietysti oppia vastaamaan, koska niihin ei ole ihan semmoista helppoa, nopeata vastausta, koska kuitenkin sitten, nyt kun ollaan uskonpuhdistuksen juhlavuotta aloittamassa, niin kyllähän katekismusopetus lähtee heti siitä, että katekismus alkaa 10 käskyllä. Kyllä se Luther ainakin näytti olevan sitä mieltä, että se jotain järkeä on niin kuin 10 käskyn kanssa niin kuin pelata, jos puhutaan moraalilaista. Kun juutalaisilla on 613 käskyä, niin mihin se lasketaan? Kun siinä, että kun mä menin Israeliin, niin mä yhden pojan kanssa läksin hedelmätarhaan ja otin omenan puusta. Se oikein järkytty. Kuinka sapattina voi tehdä semmoisen? Aivan. Joo, sitten on totta, että sitten on vielä lisäksi otettava tämä, mikä kyllä on oikeastaan kuin Jeesuksen ajan juutalaisuuden, mutta se ei ole vanhassa testamentissa sinänsä vielä näkyvillä, niin on nämä lain tulkinnat, nämä käskyt tai määräykset, jotka on sitten, ne on semmoisen, oikein ihan tarkkaan osaa sanoa, että niitä on ollut jo olemassa
ennen rabbiinista juutalaisuutta, koska rabbiinin juutalaisuus tavallaan alkaa sitten ehkä Misnasta, jos näin sanottaisiin, niin itse on tunnettu tämmöinen laajojen, ehkä Jeesus viittaa näihin niin kuin perinnäissääntöinä, eli se on ehkä se termi Uuden testamentin aikaan, että niitä oli jo olemassa kyllä näitä käskyjä sitten vielä paljon enemmän. Ja tämä tekee mielenkiintoiseksi sen tulkintahorisontin sitten, että jättävätkö kristityt sitten nämä käskyt kaikki huomiotta, jos jättävät, niin millä perusteella. Ja tokihan teksteistä sitten löytyy näihin vastauksia, mutta nyt kun tämä huomaatte, että luennon alussa täytyy herättää mielenkiintoa esittämällä tässä kiperiä kysymyksiä, tässä on niinku luotu vähän pohjaa sille. No lähdetään vähän käsittelemään tätä aihetta. Mooseksen kirjat sisältää tietysti Jumalan viestin Israelille, joka elää keskellä historiaa, siis että kyllä kai sellainen mielekäs kristitynkin tapa suhtautua Vanhan testamenttiin on se, että siellä on Jumalan viesti, Jumalan yhteydenotto, siis että se on peruslähtökohta on myönteinen. Ja sitten kun me luetaan Mooseksen kirjoja, niin siellä määritään oikein Jumalan palveluksen muodot, annetaan ilmestysmajasta ja myöhemmin temppelistä rakennusohjeet, ja sieltä tulee uskonnollisen elämän käytännön määräyksiä, monennäköisiä juhlat, puhtaa säännökset ja tietysti sitten, että tämä, mikä tulee jo patriarkkovaiheessa, niin tämä ympärileikkaussääntö, joka on tietysti juutalaisen identiteetille tärkeä. Sen jälkeen siellä Mooseksen kirjoissa ja muuallakin vanhassa testamentissa historian kirjoissa kuvataan varsin dramaattisella tavalla sitä, että mitä kaikkea Jumalan pyhyydestä seuraa, mitä kaikkea Jumalan kansa, valittu kansa joutuu toteuttamaan ja noudattamaan. Nimittäin Mooseksella rikkoille langetetaan ankaria rangaistuksia. Eli jo Israelin kansan keskuudessa on tämä, että israelilaiset joutuvat kohtaamaan Jumalan rangaistuksia eläessään historian kuluessa, historian sisällä. Saatikka sitten, että naapurikansojen asema. Naapurikansojen vallottamista annetaan paljon väkivaltaisia ohjeita ja ne ovat siellä teksteinä mukana. Koska näistä paljon puhutaan, niin otetaan pari esimerkkiä näistä sotasista raamatun kohdista. Niitähän löytyy esimerkiksi semmoista paikoista, jos puhutaan luvatun maan vallottamisesta ja siitä, miten Israel elää naapurikansojen keskellä. Ja siellähän Jumala puhuu vanhassa testamentissa Moosekselle lauseita, jotka on kyllä aika yksiselitteisiä. Herra sanoi Moosekselle, käykää midianilaisten kimppuun ja hävittäkää heidät. Ja kuulostaahan se vähän pahalta nykyihmisen korviin. Herra sanoi Moosekselle, kosta midianilaisille heidät pahan tekosa, joita he ovat tehneet Israelia vastaan. Ja sitten kertomus jatkuu sillä tavalla, että kuvataan, miten naapurikansan armeija tuhotaan ja siellä on monennäköistä tällaista esitystä, jota vastaan tällä hetkellä elävien ihmisten moraalitaju nousee. Ja sitten on tosiaan näitä rangaistusmääräyksiä siitä, että Israel joutuu noudattamaan pyhyyttä, joka on tietysti nykyyhteiskunnalle aivan tuntematon, että ei meidän kulttuurin keskellä ihmiset ymmärrä näitä kivittämislauseita ja määräyksiä lainkaan. No, nämä kohdat voidaan jotenkin ymmärtää omassa yhteydessään. Tähän palataan myöhemmin sit vielä, mutta mä sanoin jo tässä vaiheessa, että kun Israel on teokratia, eli Israel antaa meille kuvan siitä, että minkälainen on kansa, joka noudattaa Jumalan pyhyyttä, niin me voidaan niin tämän kuvan kautta ymmärtää sitä, että jotain tällaista voidaan määrätä. Eli kansa noudattaa määräyksiä, jotka heijastavat Jumalan kaikkivaltiutta. Ja jossain mielessä Jumalan kaikkivaltius, kysymys Jumalan kaikkivaltiudesta ja kysymys syntisen ihmisen Jumalan välisestä suhteesta ei ole muuttunut suinkaan. Mutta sitten olennaista on tietysti tämä, että pitääkö
tämän Jumalan pyhyyden määräyksiä noudattaa keskellä historiaa? Elämmekö sellaisessa vaiheessa, jossa tämä Vanhan testamentin teksti olisi jotenkin ikään kuin ohjeellista? Ja tämähän nyt oli se suuri kysymys siinä, että mikä aika on sidottu ja mikä ohjeellista. Ja näitä täytyy pohtia. Mutta ihan arkijärjen tasolla voi kyllä hyvin ymmärtää, että jotkut niin sanotut radikalisoituneet teologit sanovat, että Vanhan testamentti antaa meille kuvan väkivaltaisesta Jumalasta. Se on varmaan niin kuin nykyhumanistin näkökulmasta tosi lause. Että näinhän se on, jos mitään muuta tulkintaperiaatetta siihen ei ole. Niin noin kuvailevassa, deskriptiivisessä mielessä nämä tekstit on hurjia. Mutta jos me emme hyväksy, että tämä olisi oikea vastaus, eikä tarpeeksi riittävä tai teologisesti perusteltu vastaus, niin sitten me herätämme kysymyksen ja pohdinnan siitä, että miten Jumalan lakia laajimmassa merkityksessä pitäisi tulkita. No, niin kuin arvaatte tietenkin, niin kuin rippikoulussa, niin ensimmäinen käsittely lähtee siitä, että mitä Jeesus sanoo laista. Ja tämä on tietenkin hyvä, koska meillä on evankeliumeissa niin paljon Jeesuksen lakitulkintaa. Tämä on todella merkittävä. Tämä ei ole ikään kuin vain esitysteknisistä syistä, vaan sisällön takia paras lähtökohta. Jeesuksen mukaan yhteys Jumalaan ei toteudu temppelin pappien toiminnan kautta. Eikä se toteudu ulkonaisesti hyvien ja hurskaiden fariseusten opetusten avulla. Siis fariseuksethan oli Jeesuksen aikaan hyvin kunnioitettu liike. Elikkä heitä pidettiin hurskaina ja raamatullisina ja Jumalan miehinä, niin kuin termi kuuluu. Elikkä se oli ihan häkellyttävää, että Jeesus sitten puhui fariseuksista niin negatiivisesti. Mutta siinä pointti oli tavallaan hätkähdyttää kansaa, että edes fariseusten hurskaasi moraali ei riitä. Mutta sitä Jeesus julisti, että nämä vanhan liiton keskeiset elementit, johon liittyy temppeli ja lain noudattaminen ja tämmöinen kuuliaisuus Jumalalle, eivät ole oikeita tapoja toteuttaa Jumalan yhteyttä. Ja tämä on Raamatun tulkinnan ensimmäinen, hurjan iso periaate. Me avataan tätä nyt monesta näkökulmasta vielä, mutta siis, että tämä on se lähtökohta. Ajatelkaa nyt tätä sitaattia, Matteus 11. Kaiken on isäni antanut minun haltuuni, poika ei tunne kukaan muu kuin isä, eikä isä kukaan muu kuin poika, ja se, jolle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Elikkä Jeesuksen hyvin itsetietoiset lauset siitä, että isää ei tunne kukaan näistä tässä ympärillä olevista. Ja sitten nämä, jotka väittävät edustavansa sen vanhan liiton parhaita piirteitä ja pitävät temppeliä keskuksenaan ja ovat noudattavinaan vanhan testamentin määräyksiä, niin nämä ovat kuitenkin langennutta Israelin kansaa, langenen kansan edustajia. Heidän sydämensä on kaukana Jumalasta. Ja se on hurja väite. Ja siihen liittyy samalla siis tämä tulkinnallinen elementti, että myöskään se, mitä he edustavat, niin ei pidä paikkaansa. Ja se ei ole pelkästään sitä, että se ei pidä ikään kuin sillä hetkellä paikkaansa. Vaan se on menettänyt merkityksensä. Israelin historiassa on tapahtunut niin paljon jotain, että vanha liitto on menettänyt merkityksensä. Et tässä mielessä niin hebrealaiskirje tulkitsee tätä Jeesuksen ohjelmaa aivan täydellisesti, kun siellä puhutaan nimenomaan vanhasta liitosta ja siitä, että vanhan liiton aika on mennyt, se on loppunut. Ja tämä ajattelumalli tulee kyllä hyvin selväksi Jeesuksen opetuksessa. Ja sen jälkeen alkaa pohdiskelu ja teologian tekeminen siitä, että mitä kaikkea tämä tarkoittaa? Että tarkoittaako se, että koko vanhan testamentin kaikki laki, kaikki kuvaukset, kaikki ilmaukset on jotenkin ollut vääriä ja turhia? Ja tämä on nyt teologian tekemisen aika semmoinen monimutkainenkin kohta. Mutta
siinä auttaa muutama Jeesuksen opetuksen avainasia. Ja ensimmäinen on se, että Jeesus opettaa lain olemuksesta, lain ytimen ymmärtämisestä hyvin yksinkertaisella tavalla. Koska hän opettaa rakkauden kaksoiskäskyn ja kultaisen säännön, jotka ovat suoranaisia tulkintaperiaatteita. Kun häneltä kysytään lain suurinta käskyä, niin hän antaa rakkauden kaksoiskäskyn. Tähän kaikki muistaa rippikoulusta, että rakasta Jumalaa yli kaiken ja sitten toinen laintaulu, että lähimmäistä niin kuin itseäsi. Ja että ne kattaa sitten niitä alueita. Ja tämä on siitä jännä, että tämä pienenee koko aika. Tämä on vähän tämmöinen, että vanha testamentti on täynnä kaikennäköisiä määräyksiä. No näitä pitäisi olla ehkä se 613, mutta tuossa on nyt 10, jos mä laskin oikein. Että se ikään kuin kapenee koko aika, että Jumalan tahto voidaan jotenkin tulkita, eli se tulkinta horisontti tai periaate, se kapenee ikään kuin koko aika. Ja sitten täällä on enää kaksi jäljellä, rakkauden kaksoiskäsky. Ja nyt se tarkoittaa tavallaan sitä, että kun se esitetään tulkintaperiaatteeksi, niin silloin se ajatus on se, että se on oikea tulkinta kaikesta tästä ylempänä olevasta. Taikka vanha testamentti ajatella kuin aikaisemmin olevasta. Että vähän hämmentävää. Ja sit voiko se nyt olla näin? Mutta näin se tätä näyttää Jeesuksen opetuksessa menevän. Ne on niin yksinkertaisia, niin selkeitä. Ne on synoptisen ongelman kannalta ongelmattomia kohtia. Ne on ikään kuin historiallisen Jeesus-tutkimuksen kannalta niin kuin sellaisia kohtia, ettei niitä tarvitse epäillä. Että Jeesus todellakin on puhunut tarkoituksellisesti rakkauden kaksoiskäskyksi kultaisesta säännöstä ja sanonut, että niin kuin sinne toisessa kohtaa on että tässä ovat laki ja profeetat. Ja näin se kaikkein kapein tulkintaperiaate muodostuu hurjaksi väitteeksi, että me voimme tällä perusteella itse asiassa ymmärtää sen vanhan perinteen. Ja tietysti samalla tulkita se vanhan perinteen siinä mielessä uudella tavalla, että se meidän ei tarvitse kaikkia kivittämisiä ja kaikkia naapurikansojen tuhoamisia ja sitten erilaisia näitä kulttilakeja ja säännöksiä miettiä. Ei sitä, minkä värinen hieho täytyy löytää, että saadaan oikeanlaista polttouhrin tuhkaa ja kaikkea sitä. Niin kuin, niitä on valtava määrä siellä erilaisia määräyksiä. Mutta se, mikä koskee ihmisen jumalasuhdetta, niin Jeesus antaa tämän kaksoiskäskyn lähtökohdan, että ensimmäinen käsky on aina kaiken yläpuolella. Ja niinhän se alkaa Isä meidän rukouskin, alkaa Isä meidän tavallaan sitä, että se ei häivy koskaan siitä tämä ensimmäisen käskyn todellisuus. Ja toinen on sitten tämä, että kaikki, minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää se heille, tässä on lakia profeetat. Siis että se, mitä halutaan ja voidaan sanoa vanhasta testamentista, voidaan sanoa itse asiassa nyt tämän kaksoiskäskyn avulla. Taikka jopa, siinä määrin on kysymys moraalilaista, niin tämän kultaisen säännön avulla. Josta seuraa tietysti sitten hyvin paljon teologiaa, koska siitähän seuraa se periaatteessa, että mitä on paljon keskusteltu sitten dogmatiikassa, kun pohditaan tämän lain olemusta ja lain tehtävää, niin sitä, että onko kultainen, missä määrin kultainen sääntö itse asiassa on luonnollinen laki, siis kaikkien tunnistama laki. No sehän on kaikkien tunnistama laki olemukseltaan niin päin, teologisesti se ajatellaan näin päin, että kultainen sääntö on luonnollinen laki, mutta luonnollinen laki ei välttämättä ole kultainen sääntö. Eli ihmiset saattavat turmella sen kyllä, ja sieltä saattaa tulla vääristynyttä
lain tulkintaa ja moraalin tulkintaa sen tähden. Mutta toisinpäin se on niin, että Jumalan laki, sanotaanko näin kylmästi vaan, että se on järkevä asia. Ja tässä mielessähän Jeesuksen tulkintamalli on ihan häkellyttävä, jos sitä ruvettaisiin vähän niin kuin filosofoimaan, siis että miten se on mahdollista, että Jeesus asettaa sen näin. Näin terävästi, toki moni muukin on tästä puhunut samalla tavalla, ei sen kuin ainutlaatuistaan, mutta siinä asiayhteydessään se tietenkin on. Koska tämä järkevyyden periaatehan tarkoittaa sitä, että ne säädökset, jotka siellä vanhassa testamentissa esimerkiksi nyt sitten ovat, osittain myös uudessa testamentissa, jotka Raamatussa ovat, niin ne ovat sen moraalinsa osalta, ne edustavat niin kuin tätä luonnollisella ajattelua sillä tavalla, että ihmiset, niin kuin tämä kultainen sääntö sanoo, että minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, että ihmiset jatkuvasti tahtovat tätä muilta, he edellyttävät tätä lain tulkintaa ja toteuttamista muilta. Ja tässä sopii nämä rippikouluesimerkit, mitä on monia kertoja tässäkin salissa käytetty. Siis että jos teistä nyt, siellä on talvi alkanut, ei varmaan kukaan tullut polkupyörä tänne, mutta jos teistä joku olisi tullut polkupyörä tänne, niin kukaan teistä ei halua, että sitä polkupyörää pöllittäisi tuolta sillä aikaa, kun te olette täällä luennolla. Siis me suojaamme omaisuutta, me perhettämme, tai te ette halua, että kukaan menee teidän kotiin sillä aikaa, kun te olette täällä ja varastaa sieltä esimerkiksi jonkun teille rakkaan kirjan, mä arvoisin, mitä siellä voi olla, että jääkaapin tai kaikille ei varmaan ole telkkarikaan siellä. Siis että periaatteessa tämä idea, siis että me haluamme suojata elämää. Ja nyt tämä luontainen ja luonnollinen lain tuntemus toimii tällä tavalla, että me itse haluamme sitä. Ja Paavali sanoo sen puolesta, joka puhuu ihan samasta asiasta, enemmän ehkä vähän niin kuin juutalaisen viisausteologian näkökulmasta, mutta siis sitä, että ihminen on itse itsellisen laki. Ja sehän on juuri tämä sama kultaisen säännön lause, mutta uudessa kontekstissa. Ja tässä mielessä tälle lain tulkinnalle on olemassa yksi, jo lähtökohdissa on yksi suuri periaate, jota voidaan käyttää. Mutta toinen piirre on tämä sitten, että mikä on sivun taitteessa, että Mooseksen lain tarkoituksena on tietysti saada ihmisten jumalayhteiskuntoon ja yhteys lähimmäisiin kuntoon, jota tämä kaksoiskäsky edellyttää, niin lain sisältö ja merkitys jäsentyy vastakohtaisuudessa syntikäsityksen kanssa. Ja tämähän puuttuu nyt sitten tietysti kaikesta luonnollisen lain pohdinnasta, tämä syntiaspekti. Mutta mikä tarkoittaa sitten järkeilyn perusteella samalla sitä, täällä on joku tietty dogmaattinen ulottuvuus aina olemassa, tarkoittaa sitä, että Jumalan lain rikkominen rikkoo aina elämää. Tästä sitten jo Jeesusta aikaisempaan vaiheeseen, sinne 200-300-luvulle ennen Kristusta sijoittuvassa juutalaisviisausteologiassa pohdittiin sitä, että Jumala on luonut tämän todellisuuden oman tooransa mukaan, lakinsa mukaan. Ja sen tähden kaikki, mikä on tooran vastaista, niin se rikkoo luotua todellisuutta. Ja se on ikään kuin sellainen järkevä tapa ymmärtää sitä, että mitä Jumalan laki olemukseltaan on. Koska tässä on kysymys rakkauden käskystä, niin siinä on tietysti lähtökohtana se, että Jumalan laki on rakkaus, jolloin nämä hienot termit ja suuret termit, laki, rakkaus, synti, ne linkittyvät toisiinsa sillä tavalla, että lain vastaisuus on rakkaudettomuutta, ja koska se on syntiä, niin se rikkoo elämää. Se rikkoo Jumalan luomakuntaa. Ja samalla sitten jos otetaan vähän pidempi linja tähän, se rikkoo sitä paratiisin todellisuutta, joka olisi ollut se ihanteellinen
alkukoti, jossa laki toteutuu. Tätä on hyvä kerran elämässä ainakin pohtia. Mä yleensä luennolla esitän sen tämmöisessä muodossa, että voitte hetken miettiä, mitä tapahtuisi, jos Jumalan kaikki käskyt toteutuisi huomenna aamulla. Helsingissä ja koko Suomessa ja koko maailmassa. No, kaikki ei muuttuisi, koska te varmaan lähtisitte opiskelemaan. Ihan samalla tavalla kuin tässä. Mutta teidän ei tarvitsisi laittaa ovia lukkoon. Miksi? Koska kukaan ei koskaan enää varastaisi mitään, vaan niin kuin Lutterisena katekismuksessa kaikki pyrkisivät päinvastoin tekemään niin kuin teidän olonne mukavaksi ja hyväksi, ja että te niin kuin saavuttaisitte menestystä elämässänne ja niin kuin vaurautta. Koska sitähän sitten se varastamisen käsky hakee. Sitä, että ihmiset elävät sovussa ja edistävät toistensa hyvinvointia, eikä sitä, että riistävät toisintaan. Ja polkupyörä voisi jättää asemalle pelkäämättä, että se sieltä lähtee. Tämä Suomessa ainakin on täysin käsittämätön ajatus tällä hetkellä, koska juna-asemat on kuulemma niitä paikkoja, mistä kaikkein eniten menee. No meiltä on polkupyörä varastettu sairaalan parkkipaikalta, että ehkä sen joku todella sairas tai sitten toivomassa oleva ihminen on pölynyt. 10 pyörää varastettu. Joo, kyllä niitä menee koko aika, että me ymmärrämme, mikä se vastakohta on tietenkin. Eikä kenenkään tarvitsisi pelätä niin kuin missään ihmissuhteessa, eikä perheessä, eikä missään niin kuin väkivallan, eikä uhkaamisen, eikä minkään puolesta. Elikkä siis, että Jumalan lain toteutuminen täällä maan päällä tarkoittaa sitä, että meillä on se kuin pieni aavistus siitä, mitä paratiisi tai paratiisimainen elämä voisi olla. Sehän on tavallista elämää, koska meidät on luotu viljelemään varjelemaan. Niin kun meidät on luotu tänne puutarhaan ikään kuin. No, mitä hullut on kävellyt sitten tänne pakkaseen pohjoiseen. Se oma vika, kun täällä ei ole päärynäitä eikä appelsiineja puussa tossa. Täällä on ehkä vähän hankalampaa niin kuin miettiä sitä paratiisin todellisuutta, mutta voitte ajatella jotain etelänmatkaa sitten tässä vaiheessa siihen, niin kuin suhteessa näihin mielikuviin. Mutta siis että tämä lain toteutumisen ajatus ja lain mielekkyyden ajatus on juuri siinä, että se mitä Jeesuksen mukaan Jumala tarkoittaa lain olemuksella, on sitä paratiisimaista rakkautta, jossa yhteys Jumalaan on täydellinen ja ihmisten keskinäiset yhteydet ovat hyvät ja pyrkivät vain niin kuin toisten hyvinvoinnin edistämiseen. Kenenkään ei tarvitse pelätä perheensä puolesta, ei perheen rikkautumisen puolesta, ei niin kuin minkään sellaisen takia, joka jatkuvasti arkielämässä sitten uhkaa monien elämää. Ja koko elämä ajatellen, niin tämä on tietysti uhkaa jossain vaiheessa niin kuin kaikkien elämää. Siis, että se lain olemuksen pohdinta on ihan hyödyllistä ja se nousee ihan suoraan näistä opetuksista, joista Jeesus sitten opettaa rakkauden kaksoiskäskyssä ja kultaisessa säännössä ja sitten suhteessa tähän syntikäsitykseen. Voisi sanoa, että tulkintamallin mukaan tulee tämmöinen aika jännä kysymys, että yksikään Mooseksen käsky ei ole mielekäs ilman Jeesusta. Sitähän tämä iso tulkinta nyt tarkoittaa. Mutta Jeesus toisaalta vahvistaa monia käskyjä ja kärjistää käskyjen sanoman, kun hän puhuu tästä täydellisestä rakkaudesta ja paratiisimaisesta olotilasta. Vuorisaarnan lauseet on tuttuja. Ja se sanoo, että joka on vihoissaan veljelle ja on ansainnut oikeuden tuomion. Siis että Jeesus menee asenteiden tasolle ja sydämen tasolle ja vaatii täydellisyyttä ja sanoo, että laki vaatii sitten todellisesti tätä täydellistä, Matteus 5:48. Mutta Jeesuksen opetuksen kohdalla jotain olennaista lain käsittelyssä muuttuu. Lain olemuksen ja tehtävä välille syntyy eros. Lain olemukseen liittyy hyvyys ja rakkaus, tämä paratiisimaisuus ja lain tehtävään paljastus ja tuomio, koska siinä on tämä syntiaspekti. Ja silloin koko laki
tulkitaan tästä näkökulmasta. Ja siitä seuraa sitten tämä hämmentävä Jeesuksen elämäntodellisuus, että Jeesus ei vaadi rangaistusten toteuttamista ihmisten elämän aikana. Aviorikkoja nainen Johannes 8 saa armahduksen, ajateltiinpa mitä tahansa sen lähdekriittisestä, tämän kertomuksen lähdekriittisestä asemasta. Ilotyttö Farioksen kotona saa anteeksi, hän sai anteeksi paljon tai enemmän, niin kuin Jeesus sanoi siellä. Petollinen tullimies kutsutaan opetuslapseksi. Sitten siellä on näitä kääntymiskertomuksia, että minä maksan 10-kertaisesti takaisin niitä, joita olen vaatinut liikaa. Ristiinnaulittu rikollinen saa lupauksen paratiisista, ryövärin armo. Joku hämmentäviä kohtaamisia Jeesuksen elämässä. Tai toisaalta sitten nämä puhtaussäännökset. Jeesus ei noudata puhtaussäädöksiä. Miksi sinun opetuslapsesi eivät pese käsiään? Oletteko miettineet tätä lausetta koskaan? Se on jotenkin niin kuin hellyttävä lause tietysti suomalaisessa kontekstissa. Mutta siinä ei ole kysymys käsien pesemisestä, vaan puhtaussäännöistä, siis sitä rituaalisesta pesemisestä. Jeesus jäi ikään kuin koko aika kiinni siitä, että hän ei noudata näitä ulkonaisia säädöksiä. Erämaassa Juutas pesee hiekalla. Hiekalla voi yhtä hyvin pestä kädensä, kyllä. Joo. Ja nämä on muissa uskonnoissa on säilynyt, että siellä riittää se, että vedetään kädet tästä, koska se on sitä pesemistä. Että nämä symbolit on siirtynyt uskonnosta toiseen. Ja Jeesus on syntinen ystävä, eikä karttele lainkaan niitä ihmisiä, joita pidettiin saastaisena. Monia sairaita ja sitten vammaisia ja tämmöisiä, jotka ei saanut mennä temppeliin. Nehän usein se temppelialueen portilla, koska ne ei saa mennä sisälle sinne temppelialueelle vanhan testamentin säädösten mukaan. Mutta Jeesus ottaa heidät ystävikseen. Eli kaikki tämmöiset vanhat arvomaailmat, joita vanha testamentti on täynnä, ne tuntuu kääntyvän ympäri. Ja vanhan testamentin säännökset muuttuvat pelkiksi esikuviksi ja ihanteiksi, joita on sanottu joskus. Mutta nyt on tullut sitten jotain muuta täydellisempää tilalle ja sen tähden ei enää noudateta niitä, sitä mikä on siellä vanha. Siinä ei ole kysymys siitä, että hylättäisiin jotain tärkeää tai jätettäisiin jotain huomiota. Oltaisiin ikään kuin radikaali suhtautuminen, että kapinoitaisiin jotain näkemystä vastaan. Vaan se ajatus on toisin, ihan päinvastainen, toisinpäin kulkeva. Että niiden sisältö ja päämäärä toteutuvat Jeesuksen opetuksissa, Jeesuksen elämän käytännössä, siinä armovaltakunnassa, jonka hän tuo. Ja tästä seuraa meillekin varmaan sitten tämmöinen tulkintaperiaate, että Kristukseen uskova raamatunlukija ei tulkitse vanhan testamentin ohjeita ja kertomuksia sellaisten selitysten avulla, jotka sopisi sinne vanhan testamentin ajan maailmaan. Jos ajatellaan vaikka näitä kivittämisiä ja muita sääntöjä. Jeesus kyllä julistaa, että lain ihanne ei muutu. Laista ei katoa pieninkään piirto, mutta suhtautuminen lain tehtävään muuttuu. Eli se saa ihan toisen funktion. Voisiko tätä jotenkin ajatella tämmöisen narratiivin kautta, että kun Jeesus on se lain täyttymys ja telos ja päämäärä ja mitä se telos nyt ikinä tarkoittaakaan, ja kun hän ei noudata myöskään niitä aika selviä tämmöisiä, mitä me ajateltaisiin aika yksinkertaisina säädöksinä, että niitä käsienpesuja tai sabattisäädöstä, ja sitten hän viittaa siihen, uudella, voisiko se jotenkin ajatella sit niin, että tämmöisenä narratiivisena, että Jumala on pedagogisesti ilmoittanut tahtonsa vähitellen tavallaan opettanut sitä Israelin kansaa aika henkilökohtaisella tavalla niin kuin isän kädestä näkemään sen, että millainen hän on pyhänä Jumalana, ja päämääränä on aina ollut lopulta sitten se Jeesus, ja sitten kun Jeesus on tullut, niin tavallaan se
tämän kertomuksen aikaisempaan vaiheeseen, niin silloin kun Jeesus on tullut, niin homma on muuttunut. Tai en tiedä, ymmärsikö. Joo, kyllä. Jotenkin näin mä oon nähnyt sen aika pitkälti, koska sitten myös mun mielestä Paavali myöhemmin ei tee semmoista, kun yleensä on tehty se jaottelu vaikka luterilaisessa teologiassa, että Paavali vaan niin kun on uhri ja niin kun tämmöinen yhteiskunnallinen ja uhri ja kulttilaki. Niin. Ja sitten moraalilaki. Niin. Ja että Jeesus ns. Kumoaa tai täyttää tämän niin kuin uhri- ja kulttilain ja moraalilaki vähän niin kuin jää niin kristityn velvollisuudeksi myös. Mutta musta se on tuntunut niin kuin Paavalin kohdalta aikaisemmin, että Paavali tuskin itse on näin ajatellut. Se voi olla ihan tämmöinen pedagogisesti helppo keino selittää se, mutta mun mielestä se näkyy enemmän nimenomaan tämän narratiivin kautta. Että Jeesus on täyttänyt sen kaiken ja tavallaan se, mikä on jäänyt jäljelle, niin on sitten myöhemmin Jeesus omassa opetuksessaan ja Paavali myöhemmin kirjeissään tavallaan vahvistanut Uudessa testamentissa. Ja kun miettii, että Paavali ei puhu missään sapatista kuitenkaan, niin minkä takia me ollaan yhtäkkiä se sapatti? No me ollaan keksitty siihen pyhitään lepopäivä se uusi pedagoginen merkitys, mikä on hyödyllinen, että sunnuntaina pitää käydä kirkossa ja pitää muistaa Jumalaa ja niin edelleen. Mutta ei Paavali puhu missään siitä käskystä. Niin. Hän on jättänyt sen sapatin. Minkä takia? Sen takia, koska se kuva tavallaan se on liittynyt vahvasti siihen kulttiin ja uhrilakiin. Mutta niin. et ei se 10 käskyä ole pelkästään moraalilaki. Ei missään nimessä. Ja mä ajattelen, että se menee niin kuin kahdella tavalla. että miten Jeesus voidaan tulkita tähän täyttymykseksi, että tavallaan tämä lain olemus on se yksi tulkintaperiaate. Eli Jeesus väittää, että lain olemus on aina rakkaus. Se on Jumalan perusluonne. Ja sen tähden olipa siellä mitä vaan siellä aikaisemmin, niin se täytyy tulkita niin kuin nyt tämän rakkauden periaatteen, kun täytyy se paratiisin näkökulmasta. Ja sitten tämä kaikki, mikä kuuluu yhteyteen, temppeli, Jumalan palvelus, sapatti, uhri, kaikki se toteutuu nyt tässä, mä käytän tätä omassa merkityksessäni ylpeästi, siitä huolimatta mä oon kritisoinut sanaa partisipaatio, eli se yhteys Kristukseen, se olemuksen yhteys Kristukseen. Mutta sitä uskossa toteutuu se, että meistä tulee Kristusruumiin jäseniä, Kristus asuu pyhänen kautta meidän sydämissämme, niin käytetään tätä teologista sanaa partisipaatio. Tätä on käytetty vähän suppeimmassa merkityksessä uudessa Paavalin tutkimuksessa, sen takia mä varoittelin teitä, että voitte törmätä vähän erilaisen määritelmään. Mutta siis, että täällä on niin kuin Kristus itse, hän on Jumalan palvelus, hän on temppeli. Niin ikään kuin semmoisen, tätähän voidaan käyttää meidän näiden vajavaisten termien avulla, puhuu niin kuin täyttymyksestä ja tämmöisistä, mitkä suomen kielellä ehkä hiukan häilyvästi kertoo siitä, että mistä se nyt varsinaisesti on kysymys. Mutta jotain me tavoitetaan ehkä tässä tulkintaperiaatteessa, että millä tavalla me tulkitsemme vanhaa testamenttia, vanhaa liittoa. Se on semmoinen jännä piirre, että siellä historian tasolla se on aina tosi. Tähän tullaan tähän myöhemmin vielä niin loppukaneeteissa. Mutta Kristuksen näkökulmasta, kun Kristus on tullut, niin mitä ei ole jäljellä. Että tavallaan voisi jopa sanoa, että 10 käskyä, sillä ei ole mitään tekemistä meidän kanssamme enää. Mutta kun Kristus puhuu 10 käskystä lain olemuksen kautta, niin hän sanoo, että itse asiassahan me emme jää niihin käskyihin, vaan me pohtimaan sitä, että mitä se on sydämen tasolla.
Et mitä ihminen sydämessä, jos on niin pahat ajatukset veljestä tai sisaresta, niin silloin se on niin yhtä lailla tämä ongelma. Eli että tavallaan hänkään ei jää niihin 10 käskyyn. Luther oli hiukan väärässä tavalla, että pikkuinen vinkki nyt uskonpuolista tähän juhlaan, että se on varmaan niin kuin käytit sanaa pedagogista merkitystä, niin on niin kuin näppärä käyttää 10 käskyä niin kuin rippikoululaisen keskenkasvuisille ja näin, mutta siis että periaatteessa isossa katekismuksessa Lutherin ei olisi kannattanut enää käydä läpi 10 käskyä, voi olla, että hän ei oikeastaan käykään niitä, mutta kun vaan niin symbolisesti läpi siinä vaan menee sinne sydämen tasolle ja juuri niin kuin tätä kautta hakee sen, että mistä tässä loppujen lopussa on kysymys. Mutta se Jumalan tahto ikään kuin pysyy samana, mutta siihen tulee Kristuksen kautta jotain ainutlaatuista mukaan. Ja se kaikki ainutlaatuisin tässä on tietysti sitten, että kun tämä lain olemus ei auta meitä. Ja sehän on hermeneuttisesti varmaan niin kuin kaikkein kiusallisin asia tässä. Et me voimme teoreettisesti teologeina ja vaikka filosofeina vaikka, ja eetikkoina, siis, jotka on filosofeja, niin pohtia, että mikä on oikein ja väärin, mikä on rakkautta maailmassa. Niin sillä eksistenttisesti ja meidän niin kuin pelastumisemme kannalta sillä ei ole mitään tekemistä. Koska siitä tulee vain se syytekirja, ja se kohta katsotaan vielä Paavelta esimerkkejä, mutta siis että tämä puoli jää hyödyttömäksi joka tapauksessa. Se on ihan teoriaa meille. Me näemme tietenkin, että koko aika ihmiselämää rikotaan täällä. Tämä on lankeemuksen maailma. Tämä on hirvittävä paikka. Mutta sen teoretisointi ja pohdinta ei auta meitä, vaan se, niin kuin Lutherille kävi, se vie meidät kadotukseen. Mitä tarkemmin yrittää pohtia, että mikä on oikea väärin maailmassa, sitä varmemmin joutuu epätoivoon. Ellei nyt ole sitten vähän jotenkin kovettanut sydämensä ja ajattelee, että niin kuin ylpeydessänsä, että onko se hienoa. Mutta siis, että sen takia tämä partisipaatio kuuluisi oikeastaan tähän keskelle sillä tavalla, että kaikki mikä koskee Jumalaa ja rakkautta ja lain toteutumista ja muuta, niin se tulee vain yhteydessä Kristukseen, koska sen ulkopuolella ihmisen omasta voimasta ei synny mitään. Että se on aika yksiselitteinen tietysti sitten näissä. No siinä kakkossivun puolisvälissä, kun on hebrealaiskirjeestä, niin siinä sitten annetaan sanat vielä tälle. Ensimmäinen liitto on vanhentunut tavallaan, siis että se on yksi tapa tulkita tämä asetelma, että vanhan testamentin säädökset on pätevät ainoastaan siihen asti, kun pysyvä järjestys astuu voimaan. Ja siinä just haetaan sitä, että sitten kun tulee tämä iankaikkinen ylipappi, johon meillä on tämä yhteys uhrin kautta, niin sen jälkeen tällä vanhalla esikuvallisuudella ei ole mitään käyttöä. Ja sitten siinä on näitä hebraalaiskirjan sitaatteja, jotka nyt sitten kuvaavat tätä uuden merkitystä. Sitten Paavaliin. Ja Paavalista mä mielelläni käytän nyt sitten muutaman ajatuksen tähän, että mitä Paavali puhuu lain teoista, koska mun käsittääkseni tämä kattaa tämä lain teot Paavalilla. Nyt nimenomaan tämän vanhan testamentin lain, aika laajastikin. Tämä on tietysti kiistelty aihe Paavali-tutkimuksessa ja lain tekoja on koetettu määritellä monella tavalla. Joidenkin mielestä ne on ikään kuin ihmisen turhia yrityksiä täyttää lakia. Jonkun mielestä ne on taas juuri näitä puhtaa säädöksiä ja ympärileikkausta ja näitä identiteetti. James Dunnin mukaan ne on tämmöisiä identity markers, semmoisia identiteettien luovia tekijöitä, jotka eivät oikeastaan liittyisi käskyjen alueeseen, mutta mä ajattelen, että Paavali hyvin laajassa mielessä käyttää tätä ergonomuu, mikä ihan tarkoittaa tekoja,
kuvatakseen sitä, että miten lain merkitys on nyt vaihtunut ja lain aikakausi on mennyt. Nämä pari Raamatun kohtaa ekaksi tietysti muistuttaa meille, että Paavali totta kai nimittää Mooseksen käskyjen noudattamista laintakojen tekemiseksi siinä. Roomalaiskirje 3.20 tuttu kohta 3.8 mukaan. Eihän yksikään ihminen tule Jumalan edessä vanhurskaaksi lain käskyjä noudattamalla. Eli se on siinä ihan suora viittaus sitten Vanhan testamentin käskyihin galattalaiskirjeessä. Tiedämme, että ihminen tulee vanhurskaaksi tekemällä lain vaatimia tekoja. Kyllä ne teot siellä aika vahvasti on mukana, ja Paavali tietää, että juutalaiset haluavat tehdä näitä laintekoja, eli siis, että juutalaisuudessakin tällä termillä täytyy olla joku positiivinen merkitys, eli semmoinen, johon pyritään tieten tahtoja ja asia hyväksyä. Mutta mitä sitten tarkoittaa, että Paavali asettaa Kristuksen näiden laintekojen vastakohdaksi? Se tarkoittaa varmaan lähtökohtaisesti sitä, että lainteossa on joku ongelma. Ja nyt katsotaan vähän Vanhasta testamentista, että missä se mennään. Eli mä sanon ihan saman kuin mistä äsken keskusteltiin, että laki ei merkinyt Paavalle koskaan pelkästään moraalilakia tai ihmissuhteita koskevia säädöksiä, vaan se oli yksi laki, Toora, joka on kokonaisuudessaan Jumalan laki, ja siihen liittyy totta kai kaikki nämä ympärileikkaus hyvänä esimerkkinä, koska ympärileikkaus, jos mikä on lain teko Paavalin mielestä, ja se ei liity Moosekseen, vaan se on aikaisempi. Sitten monet muut säädökset siellä. Mutta tässä on kysymys osittain sanoista, ja sen takia nyt mä haluan teille, joku on saattanut tämä kuulla aikaisemminkin, mutta opettaa tai muistuttaa jommin kummin niin tätä, että mitä tämä työ ja teot tarkoittaa Vanhan testamentin terminologiassa. Tämä on semmoinen, että tämä ei ole itsestään selvä, koska nykyraamatun lukijat on hävinnyt niin kuin tämä yhteys sinne, että mitä nämä sanat tarkoittaa, mihin ne liittyy. Israelilaisilla oli hyvin tavallista kutsua kaikkea uskonnollista elämää, siis toimintaa, tekojen tekemiseksi. He vaan käyttivät tätä termiä. Ja juutalaisen rukouskirjan siturin nimikkeenä tänäkin päivänä hebreaksi on Avorat Israel, eli Israelin työ. Itse asiassa mä käytän tätä lausetta sen takia, että mä olen löytänyt tämän koko idean aikanaan Jooni Turtiaisen kanssa, joka on tämän nykyään jo kirkkoherraksi edennyt. Mä en ole lähelläkään sitä, mutta siis, että hän on ansiokas hebrean tuntija ja juutalaisten tekstien tuntija, ja hänen kanssaan me aikanaan hoksattiin tämä yhteisessä keskustelussa, että tämä todellakin rukousta sanotaan työksi, avodaa. Ja tämä ajatus on pysynyt samana yli 3000 vuotta. Vanhasta tehtiin, niin sanotaan, että Israelin kansa on valittu kaikkien muiden kansojen joukosta tekemään tätä työtä, eli Jumalan palvelemista. Nyt katsotaan muutama raamatun kohta, että miten se Paavali sanoi, että ei olisi oman viisautanne varassa, vaan niin kuin joku muu. Voisitte vedota sitten tässä raamattuun myöhemmin, jos tarvii. Eli pappien palvelus ilmestysmajassa. Niin sitä nimitetään työksi. Ei se ei pelkästään Jumalan palvelusta tai palvelimista, vaan on työksi. Ja Joosuan kirjassa sanotaan, että tämä Israelin työ on todistus kansanhalusta palvella Herraa. Ja se on tae kansan osuudesta Herraan. Siellä on vielä tämmöinen, sieltäkö osallisuuden ajatus, Joosua 22.7. Mutta ei se koske vain papistoa, nimittäin se liittyy juhliin myöskin. Ja nyt tämä on jännä, että kun Mooseksen kirjoissa tulee tämä pääsiäisen asettaminen, tulee tämä pääsiäisaterian vietto sieltä, kun ollaan lähdössä Egyptin orjuudesta,
ja tulee ensimmäinen pääsiäinen ja tulee tämä verellä siveleminen ja tuota, kaikki nämä, niin siellä sanotaan, että ja kun tulette siihen maahan, jonka Herra teille lupauksensa mukaan antaa, noudattakaa näitä juhlatapoja on käännöksessä, mutta se siellä alkutekstissä lukee, että noudattakaa tätä työtä. Sana avoda on siellä. Näitä kohtiahan löytää vinkiksi taas, että jos joskus tarvitsee jotain etsiä, niin sieltä vaan hebrean kielinen konkordanssi. Eli aina kannattaa mennä alkulähteelle, ja konkordanssihan on se kirja, jossa on siis kaikki hebrean sanat ja sitten ne vanhan testamentin kohdat, missä ne esiintyy. Ja ne on koottu. Opiskelijan elämä on tosi helppoa, kun kaikki on tehty, vanhat polvet on tehnyt kaiken jo valmiiksi, että se löytyy näin helposti. Sitten helposti. Sitten vinkiksi tämmöinen, että meillä on käsittämättömän hyvä, siinä on näppinsä pelissä tietysti Matti Lillekvistille, joka onneksi on meidän tuntiopettajia. Meillä on kolmiosainen iso Raamatun tietosanakirja. Että sen kun saatte jostain hankittua, niin siihen on tehty niin nokkelasti, että kun siellä on 3-8-käännöksen konkordanssi, että kaikki Raamatun kohdat, niin kuin, että missä joku sana esiintyy, mutta siinä on numerolla vielä laitettu, että mikä hebrean tai kreikan sana esiintyy missäkin kohdassa. Eli siinä on sama tieto suomeksi nyt, kuin mikä on sitten hebrean konkordanssissa. Tämä on tosi näppärää sitten, että jos osaa tämmöisiä apuvälineitä käyttää. Sitten saa seurakunnassakin, pidätte joskus jotain esitellyt, saa viisaan miehen maineen siellä tai naisen, että kun pitää siellä opetusta ja siellä on harvinaisia Raamatun kohtia. Sitten voi sanoa, että no, alkukielessä on tällä tavalla. Se tekee aina säväyksen. Kyllä takaan tämän. Mutta tämä työ on tässä näin yleinen ja kyllä mä ajattelen, että tähän olemassa sitten muitakin perusteita ja sanon pari perustetta kohta, mutta siis, että Paavali kun käyttää tätä terminologiaa, niin hän voi vedota siihen, että Israelin työ liittyy Mooseksen lain noudattamiseen. Ja tähän sanoa. Joo. Siis meillä Israelissa on 200 000 poikaa opiskelee oppilaat lukemaan naimisiin menon asti vaan Raamattossa Jesivoissa. Niin. 200 000 poikaa. Kyllä, hebreaksi. Ja yksi nainen. Niin. Ai, yksi on löytynyt. Yksi nainen opiskelee. No niin, mutta hebrean opiskelu on tärkeää. Tuemme sitä. Ja se voidaan sanoa toisinpäin. Mä oon tästä lauseesta aika ylpeä, että määrätessään palvelemisen työn, Jumala on itse asiassa antanut Israelin kansalle juuri sen käskyn, josta tuli sille laki. Hoksaatteko tämän eron? Siis me ei pohdita vain takaperoisesti, että mitä laki merkitsee Israelin työnä, vaan se menee toisinpäin. Että jos me ajatellaan sitä, että onko historia taas vähän narratiivina, että kun Jumala antaa Israelille käskyn tehdä tätä palvelemisen työtä, niin tästä käskystä tulee se Toora ja Nomos, jota me sitten teologeina käsittelemme. No, tämä oli tämmöinen ajatusleikki nyt tässä, että tämä on niin kuin näin syvällisellä tavalla työtä tämä Jumalan laki. Joka tapauksessa Israel on sitä noudatettava. No, tämä vastaava näkemys lain teosta löytyy tietysti sitten monista toisen temppelien juutalaisista teksteistä, ja kun teitä varmaan nyt kiinnostaa tämä ero, että kun Paavalilla on tämä ajatus, että erga nomu, no nyt ne tuli näillä kirjaimilla, mutta tässä lukee, siis tämä teot, erga nomu, niin siellähän se on teko, ja nyt se tämä vaan näillä samalla. Länsimaisilla avodaa on työ, niin teko ja työ, niin nämä on niin kuin sama asia, mutta eri sanalla sanottuna. Ja Paavali käyttää nyt tekoja, erga, niin mistä se Eskola löytää nyt ne teot sieltä? Että eikö se pitäisi olla sanatarkasti jotain sellaista, mitä Paavali käyttää? No onneksi se löytyy. Seuraavassa kappaleessa muutama esimerkki siinä, että näissä vanhan testamentin apokryfikirjoissa, Viisauden kirjassa ja Siirakilla ja näissä. Ja siellä
puhutaan näistä teoista nimenomaan, ergonomuun. Esimerkiksi Viisauden kirjassa kirjoittaja varoittaa kuninkaita, joiden teot tullaan koettelemaan sen mukaan, että ovatko he halukkaita noudattamaan lakia vai eivät. Ja Siirakin kirjassa Jumalan tuomio kohdistuu nimenomaan ihmisten tekoihin, erga. Ja Viisauden kirjassa on semmoisia jänniä lausumia, missä puhutaan Jumalan sanasta viisautena ja sanotaan, että hurskauden tulee valita tämä viisauden teot, erga. Eli siis tämä lain noudattaminen on tekoja, erga, sanatarkasti myös juutalaisten opettajien teksteissä ennen Paavalia. Ja nyt tämähän on tämä ajallinen kysymys tärkeä, että nämä tekstit on Paavalia vanhempia ja ne ovat siis olleet tuttuja siinä teologiassa, jonka mukaan Paavali on nuorena koulutettu fariseukseksi. Että se on siinä mielessä johdonmukaista myös. Elikkä juutalaisessa, tai en tiedä, onko se, ei kun on tässä sanottu, että vastaava terminologia toistuu Qumranin teksteistä, että hebrean kielellä tämä löytyy myös sitten Qumranista. Että siellä on kyllä se viimeinen varmistus, mutta jos näistä haluatte tarkemmin tietää, niin näistä löytyy sitten kyllä tekstit, niistä monista mun oppikirjoista, joista mä voin antaa sitten teille myöhemmin viitteitä, jos haluatte tähän alaan liittyvää kirjallisuutta esimerkiksi tarkastaa ja tämmöisiä. Elikkä tämä laintekojen tekeminen on juutalaisille normaalia hurskautta. Ja vanhassa testamentissa on teoista tämmöinen mielenkiintoinen lause lisäksi 2 Mooses 18.20. Neuvo kansalle tarkoin säännökset ja lait, opeta sille tie, jota sen tulee kulkea ja kaikki, mitä sen tulee tehdä. Eli nämä teot, tekeminen on kyllä jo myös siellä olemassa. Ja mä ajattelen, että Paavali ennen kääntymystään niin on mieltänyt myös juutalaisena teologina, että se mitä hän tekee, miten hän palvelee Jumalaa, miten hän noudattaa kaikkia näitä uskonnollisia säännöksiä, niin se on tätä Israelin työtä. Eli tämä ergonomuun on mun nähdäkseni ollut Paavalille ensin myönteinen asia ennen hänen kääntymystään. Täällä ei ole pelkästään sen päätelty asia, että hän olisi käyttänyt tätä termiä vasta kääntymisen jälkeen, jolloin se on niin hirveän negatiivisessa sävyssä äänellä. Että joka tekee lain tekoja, niin ei voi niinku saavuttaa vanhurskautta. Mutta siis, että mä ajattelen, että se historia menee loogisesti sillä tavalla, että hän on tätä termiä suorastaan käyttänyt aikaisemmin. Meillähän on muutama esimerkkejä. Filippiläiskirjeestä on siitä sitaatti, Filippiläiskirje 3.6. Intoni ja kiivauten osoitin vainoamalla seurakuntaa, lakiin perustuva vanhurskauteni oli moitteeton. Eli siinä ei ole nyt tämä sana työ tai teot, mutta siinä on tämä kuvaus siitä, että miten hänen tämän lakiin perustuva vanhurskaus on ollut juutalaisten kesken mainiota. Tämä sisältöhän siinä on nyt samaa kuin mitä tuo Avarat Israel oli tuolla aikaisemmin, tämä Israelin työ. Elikkä juutalaisten perinteisten sääntöjen ja vanhan testamentin lain käskyjen noudattamista. Ja hän on ajatellut ilmeisesti juutalaisena, että lain noudattaminen on ollut helppoa ja se on tuottanut hyvän elämän. Elikkä siis, että hän on sen puolesta taistellut ja ottanut sitten näitä Kristuksen seuraajia kiinni ja äänestänyt heidän surmaamisensa puolesta, että hän on todella kiivaillut. No, tämä termi kiivaushan ei tarkoita mitään lakihenkisyyttä, vaan siis, että se zeelos tarkoittaa semmoista koko sydämistä lain palvelemista ja antautumista sille työlle ihan samalla tavalla kuin tämä ylpeys laista, tämä kaukheesis,
kerskaus, niin sehän terminä tarkoittaa iloa. Että kuka kerskaa, älkää kerkkato laista, vaan Herrasta, sanoo Paavali vähän tähän tapaan. Se tarkoittaa nyt tämmöistä, että juutalainen iloitsee laista. Jos te luette psalmin 118, niin ei kun 118 messianen psalmi, sehän on ihan täynnä sitä iloa laista. Eli juutalainen voi ymmärtää sen lain sillä tavalla. No sitten on tietysti tämä kysymys, että minkä tähden Paavali hylkää lain teot. No kun teologisesti kyllä, me nyt jo tiedetään tämä tietysti noin yleisessä mielessä. No syy on tietysti yksinkertainen, koska laki ei saavuta täydellisyyttä. Ja Paavalihan tuo tämä täydellisyyden ajatuksen sitten siinäkin, kun mennään sinne sydämen tasolle, että mitä kaikkea laki vaatii, niin sivun taitteessa on tämä vahva sitaatti Galattalaiskirjasta. Kirottu on jokainen, joka ei tee kaikkea, mitä lainkirja käskee. Sitten tästä on kai se Raamatussakin on, mutta sitten myöhemmässäkin kirjallisuudessa tämä, että joka rikkoo yhdessä kohdin, niin on syypää kaikkien kohtien rikkominen. Eli joku tämmöisiä tyypillisiä juutalaisen logiikan lauseita. Elikkä Paavali päätyy sitten tähän synnin varsinaiseen ytimeen. Ja tämä nyt on jännä, että Paavali, jos kuka menee tämän problematiikan kanssa paratiisiin. Elikkä siellä on Aadam ja lankeemus. Ja siinä on tietysti niin kuin ajatuksellisesti myös laki ajatellen niin kuin Aadam ennen lankeemusta, koska siellä se laki on ollut täydellinen ja paratiisin todellisuus on ollut totta. Ja Aadamin jälkeen kaikki on vain ongelmaa. Ja tästä seuraa nyt tämä. Tätähän Paavali-tutkijat on koittanut eri tavoin sit selittää, että miten tämä pitäisi ilmaista tämä. Että jos nämä lain teot on alun pitäen myönteisiä asioita, ne on kuin pyrkimystä noudattaa Jumalan lakia, ne on kuin hyviä asioita, ja ne on niitä, mitä vanha testamentti käskee, niin miten niistä voi puhua kielteisesti? Miten tästä hyvästä tulee kielteen? No se on sama problematiikka kuin Roomalaiskirja 7, että laki, joka oli hyvä, että se on hyvä, pyhä olemukseltaan, niin siitä tulee Paavalille vain syytöksen aihe. Eli myönteisesti tulee kielteinen semmoisella tavalla, jota juutalaisen teologin on vaikea hyväksyä, ennen kuin hän ymmärtää sen lain voiman. Ja tietysti lankeemuksen syvyyden. Tämä on äärimmäisen vaikea tietysti sit käytännössä tämä kysymys, koska juutalaisen identiteettiin kuuluu se, että aamurukoukset juutalainen kiittää siitä Jumalaa, että Jumala ei luonut hänestä pakanaa, koska pakanat ei voi ylistää Jumalaa. Ja nyt tämä etninen prinsiippi, eli on tämä etninen erottautuminen, se on juutalaisessa aina hirveän tärkeää. Ja nyt Paavali sanoi, että nyt mennäänkin Aadamiin asti, että koko tämä etninen prinsiippi periaate jää pois tästä. Et kaikki se hyöty on menetetty. Ei kukaan tule Jumala edessä vanhuksi lain teoista, Roomalaiskirja 3.20. Tavallaan, että kyllähän Paavali saarnamiehenä on ollut tässä niin kuin aika mahdottoman tilanteen edessä, mutta teologina tietenkin hän on kyennyt varmaan juuri tämän lain tekojen termien käyttämällä pystynyt sitten osoittamaan, että niiden laintekojen täydellinen noudattaminen on mahdotonta. Mutta että hyvin samanlainen on sitten Jeesuksen opetuksen ja Paavalin opetuksen tämä pointti siinä, että siinä tullaan lopulta tähän näin, että lain olemuksesta voidaan vaan puhua rakkautena. Paavalikin puhui Roomalaiskirjassa sitten siellä, että kaikki käskyt toteutuu tässä rakkauden kaksoiskäskyssä ja että se rakkaus on se varsinainen periaate. Ja sitten, koska se lankeemuksen takia on turhentunut, niin siellä ei ole muuta kuin tämä, että meillä lopulta on pelastus siinä, että Kristus sovittaa meidät, antaa meille lahjavanhurskauden
ja meille tulee yhteys, partisipaatio häneen. Ja hän on meidän Jumalan palveluksemme ja temppelimme, että siitä tulee se varsinainen soteriologinen pelastusta koskeva periaate. Tämä on jännä, että kun pohditaan näitä aiheita tällä hyvin periaatteellisella teologisella tasolla, niin Jeesuksen ja Paavalin opetus on hyvin samankaltainen, samannäköinen. No, sitten näitä tärkeitä johtopäätöksiä, että kun tässä oli nyt vahvoja kysymyksiä alussa, miten kristittyjen pitäisi suhtautua vanhan testamentin lakiin ja miten me näihin kaikkiin kivittämisiin ja muihin vastaamme. Ensinnäkin, että Uuden liiton jumalalain olemus on rakkaus ja moraalilain käskyt ovat pysyviä, niiden luonnetta voidaan tulkita rakkauden toteutumisen perusteella. Mutta että siinä on kysymys tästä sydämen asenteesta, sydämen laista. Eli se ei tarkoita mekaanisesti sitä, että kaikista vanhan testamentin käskyistä voidaan blokata nämä 10 käskyä ja sanoa, että ne ovat päteviä. Vaan kysymys on siitä, että niihin on tämä uusi tulkintaperiaate, että kun me tulkitsemme ne tämän rakkauden periaatteen näkökulmasta, ne osoittautuvat rakkauden ilmenemismuodoksi. Tästähän tulee sitten monta nykyajan pohdintaa, että jotkut ajattelee, että okei, että rakkaus on vain tunne ja nyt me sovelletaan sitten rakkauden tunnetta kaikkiin tämän ajan ilmiöihin ja hylätään kaikki, mitä Raamatussa sanotaan sitten käskyistä tai laista. Ja silloin ajetaan juuri ohi siitä, että ei ymmärretä, että tämä tulkitsee niitä vanhan testamentin lauseita. Siis se ei niitä poista, koska ne käskyt, esimerkiksi 10 käskyä, niin ne ovat sitä rakkautta joka tapauksessa. Niiden olemus ei siitä katoa, mutta tästä hiukan myöhemmin vielä tarkemmin. Toiseksi Paavali opettaa, että laki on Jumalan hyvä luomistahto. Se on suorastaan järjestelmä, joka pitää maailman pystyssä. Ja sen tähden tämmöiset luomiseen perustuvat järjestykset, kuten avioliitto ja esivalta, on pysyviä ilmauksia Jumalan tahdosta. Eli siinä on tämä luomisen näkökulma. Sitä ei nyt kauheasti ole tänään pohdittu, mutta mä vähän sivusin sitä. Ja se tietysti tämän, että miten me suhtaudumme vanhan testamentin lakiin, tai tämmöisiin periaatteisiin, että mikä on pysyvää ylipäätään, niin nämä on Jeesuksen opetuksessa ja Paavalin opetuksessa hyvin pysyviä molemmat. Avioliitto ja esivalta, koska siinä on juuri tämä luomisen järjestyksen ajatus. Mutta olennaista tietysti synnin näkökulmasta on se, että laki saa uuden tehtävän, että se paljastaa ihmisen syntisyyden ja siitä tulee syytekirja ihmisiä vastaan. Ja laki on aina sitä, että kristillinen kirkko ei koskaan julista lakia enää käyttämättä sitä myös tässä syytekirjeen tehtävässä. Ja sen tähden ikään kuin se koko suhtautuminen siihen lain tehtävään muuttuu. Mutta tästä lain olemuksen ja tehtävän välillä olevasta erosta tulee samalla tulkinnan periaate. Tämä on nyt se varsinainen vastaus sitten tähän otsikon ja alun kysymyksiin. Lain olemuksen puolesta voidaan sanoa, että Tooran kaikki lait ja määräykset ovat teologisessa mielessä tosia. Siis laki vaatii rakkautta ja osoittaa ihmisen rakkautta. Ei ne koskaan häivy täältä. Vaikka mitä meidän mielestä hirveätä olisi siellä historiassa, niin ei se lakkaa olematta Jumalan näkökulmasta totta. Tässä on kysymys vain ikään kuin tulkintamallista. Mutta ei siitä niin kuin totuusarvosta, koska nämä hurjatkin kohdat valaisee Jumalan pyhyyttä. Ja nyt siinä on tämä näkökulma, että jos vanhan liiton aikana syntiset tuhoutuvat jo historian aikana, ja nyt Jeesus opettaa, että ei, aviorikkoja ei kivitetä. Ja nyt tämä kivittäminen ja tämmöinen, se on hyvä, voi käyttää tämän narratiivia tavallaan, että nyt tämän kertomuksen tässä vaiheessa ei ketään kivitetä.
mutta siis eskatologia kirkolla on joka tapauksessa, kun Raamattu luetaan, on tämä, että syntiset tuhoutuu joka tapaukseksi niin kuin viimeisellä tuomiolla. Et kun on ikuisuuden näkökulma. Täällä se vaan tuntuu niin oudolta, kun me luemme siitä, että nämä pakanakansat tai syntiset tuhoutuvat siinä elämän aikana. Ja se tuntuu jotenkin semmoiselta niin kuin hirveältä, että onko tämä mahdollistakaan. Mutta kristillinen eskatologiahan on niin yhtä hurjaa. Ja tämähän voitaisiin jatkaa tavallaan tämä tulkintamalli sitten tänne. Että se levenee taas uudelleen, että täällä menee sitten tämä syntinen ihmiskunta. Kaikki, jotka eivät ole Kristuksessa. Että jos kirkko, niin kauan kirkko uskoo eskatologiaa ja raamattuu siihen, että tällä historialla on loppu ja Kristus on tämä historia Herra, niin silloin se peruslähtökohta siitä pyhyydestä, että Jumalan pyhyys kerran tulee ja toteutuu, niin se on totta. Ja silloin ymmärretään tämä kokonaisuus siinä, että miten järkyttävän tehtävän Israelin kansa on aikanaan saanut, kun se on joutunut todistamaan Jumalan pyhyydestä. Edelleen voidaan sanoa, että kaikki vanhan testamentin jumalanpalvelukseen liittyvät niin kuin temppelin säännöt, uhrilait ja juhlat ovat pitäneet paikkansa semmoisessa ihana todellisuudessa, mitä siellä kuvataan. Mutta nyt me nähdään, että se kaikki jumalanpalvelu, se temppeli ja uhri ja kaikki toteutuvat Kristuksessa ja ne ovat totta hänessä. Ja tässä tämä hebrealaiskirjan tulkintamalli on tietysti loistava, koska siinä kuvataan Uuden liiton temppeliä. Tämä on vain varjo tulevasta tämä. Mutta se opettaa meille siis, että jos otetaan näitä konkreettisia yksityiskohtia, niin opettaa, että ketään ei kivitetä ja puhtaan säännöt ei ole sitovia ja Jumalan kansan merkkinä ei ole ympärileikkaus. Siis että se häkellyttävyys on siinä, mä oon tätä usein käyttänyt tätä kuvaa tai lausetta, häkellyttävyys on siinä, että Jeesus on Jumalan poika. Hän on kolmiyhteisen Jumalan persoona. Hän ei ole mikään vaihtoehto. Hän ei ole sellainen, että hänet voidaan ehkä valita. Hän ei ole poliitikko, joka kysyy tuolta äänestäjiä puolelle, että valitsetteko hänet vai ei. Vaan hän on oikeasti Jumalan poika ja Paavali julistaa häntä sellaisena Jumalan poikana. Hebrealaiskirja julistaa häntä sellaisena Jumalan poikana. Hänessä todellisesti toteutuu tämä uusi temppeli ja uusi liitto. Siinä mielessä kaikki se, mitä on siinä välissä, ensimmäisen luomistyön ja Kristuksen välissä, niin se on suhteessa Kristukseen, se on tietysti teologisessa mielessä vain suhteellista. Ja tämä nyt on siinä viitoskohdassa sitten, että koska Kristus itse on Jumalan sana, hän on toora ja temppeli ja uhri ja puhdistusvesi. Ja hänessä on Jumalan kansa, että historiaa luetaan Kristuksen läpi sillä tavalla, että tuloksena on pelastushistoria. Näin tämä jotenkin tämä suhtautuminen vanhan testamentin lakiin sitten löytää varmaan paikkansa. Mutta vielä voidaan, jos teillä on joku kiperä kysymys, niin tässä ottaisin. Mä vietin koko päivän Jerusalemin Hurman synagogassa. Rappeilta kysynyt sitä, kun se on 3 kertaa rakennettu ja sanotaan, että kun se viimeisen kerran, eli se valmistui 5 vuotta sitten, niin 5 vuoden sisällä Hurman synagogan rakentamisesta Messian temppelin, siis temppelin rakentaminen alkaa. Mitä mieltä tästä rabbin opetuksesta on? No mä en kyllä tunne, koska se täytyy olla aika sitten uusi opetus, jos siinä on, puhutaan tästä nimenomaisesta. Se on hyvin vanha profetia Juutasilla. Niin, mutta jos siinä puhutaan nyt tästä nimenomaisesta Hurvan synagogasta. Niin, Hurvan synagogasta. 3 kertaa hävitetty ja nyt 3. kerralla rakennettiin. Niin. Että mä en ole tuosta kuullut. Mutta juutalaisilla on kyllä paljon tätä odotusta, totta kai, että,
että eri tavoin he kyllä odottavat, että Messias tulee tai tunnistetaan tai jotenkin näin. Että mielenkiintoista tietysti kuulla. Tällainen käytännön kysymys, kun seurakuntaan menee ja sitten siellä on joku nuori tai vanhempi tai kuka tahansa ja hän sitten, otetaan itse asiassa kaksi vaihtoehtoa. Toinen on se, että on tämmöinen aragamiega, tulee nuori kysymään, että mites tämä sapatti, kun me ei sapattisäädöstä noudateta ja mitä mun pitäisi suhtautua näihin juttuihin. Niin miten lyhyesti jotenkin pystyisi selittämään tämän kaiken, mihin me käytettiin nyt puolitoista tuntia aikaa. Niin. Ja toinen kysymys, että sitten kun tulee tämmöinen trolli, provoaja, joka sitten heittää, että onko se lukenut sitä Dear Dr. Laura-juttua, että miksi me ei kivitetä näitä, ja kun mä grillailen possuun mun pihalle ja naapuri ei tykkää sitä hajusta, niin pitääkö mun nyt kivittää se vai mitä mun pitää tehdä sille ja niin edelleen. Joo. Tämä niin kuin lyhyt versio, että käytännön tilanteeseen. No se sapattiin voi varmaan kyllä vastata, etenkin se nuorisotyö, jos menee helpommin läpikin lyhyt vastaukset, mutta siis se, että kun esittää ikään kuin tämän lopputuleman, että Kristuksessa toteutuu Jumalan palvelus ja että vanhan liiton ja uuden liiton välillä on ero, minkä nyt ei tarvitse olla paljonkaan lukenut Raamattua niin sen, ja hebrealaiskirjettä, niin hoksaa, että ai niin, että näinhän se onkin. Niin silloin sapatti toteutuu Kristuksen seurakunnassa, ja Kristuksen seurakunta taas kokoontuu ylösnousemuksen päivänä, eikä lauantaina. Elikkä se sapattikäskyä ei tavallaan kumoudu, vaan se toteutuu siinä seurakunnan elämässä. Ihan sama kuin tämä, että pappeuden muutos on niin dramaattinen. Nuoret ei tähän osaa ehkä kiinnittää sillä huomioon, mutta jotkut vanhemmat kyllä, että kun pappeutta ei ole lainkaan enää. Se on hirveän sitkeä, se ihmiset aina tuo sitten, onhan täällä tämä pappeus, ja vanhan tästä menty pappeus, ja luterilaiset papithan on tällaisia välittäjiä tuossa. Se on hirveätä moskaa. Kun ei sitä pappeutta ole, kun meillä on vain yksi pappi ja sitten kaikki kristityt ovat suoraan yhteen, tämä partisipaatio ratkaisee kaiken, että mehän niitä pappeja Uuden testamentin mukaan olemme. Ai jaa. Mutta sitten tämä kivittämiskäskyjen, niin mä ajattelisin, että siinä ehkä vaan tehokkain on tämä, että se on ollut tämmöistä Jumalan pyhyyteen liittyvää ihanteellisuutta ja Kristus opettaa, että armon aikana kaikki on toisin. Ja tämä on siitä hyvä tämä aviorikkona naisen kohtalo, että joka on teistä synnitön, heittäkö ensimmäisen kiven, että tällainen käytännön esimerkki avaa ehkä sitä tilannetta sitten parhaiten siinä. Me olettaisin, mutta sitten on olemassa näitä rooleja, joille tietysti mikään ei. Koska sitten on siitä, että ei ole ikään kuin ei argumentoida samoilla asioilla. Voisiko siinä olla myöskin jotain, mitä mä mietin, että kun nämä käskyt on aikana annettu, niin ne on annettu juutalaisille, ja mä en ainakaan mielestäni ole niin kuin etnisesti juutalainen edelleenkään, niin eihän niitä ole alun perinkään tavallaan näitä lakeja kivittämisestä ja muusta, niin ei ole annettu, tavallaan on annettu juutalaisille, mutta onko niitä annettu pakanoille missään vaiheessa. No, mutta en niin, tiedä. Tämä on vähän monimutkainen. Tämä on ehkä enemmän tämmöinen trolli vastaus sille trollille, että onko niin. Se miettinyt, että kenelle näitä säännöksistä on ollut pelata. Niin joo. Mutta sitten siinä on se vaikeus, sitten tulee tämä, että entä se Mooseksen käsky? Että mitä ajattelee kymmenestä käskystä sitten ja näistä. Että se vastaus on aika teologinen. Mm. Mutta sitten tämä on häkellyttävämpi vastaus sitten siitä, että vastaa, että
että homoseksuaalisuus ei ole sen kummallempi synti kuin aviorikkominen tai mikä tahansa sitten tota, käskyjen rikkominen. Että jos ihminen ei ole uskossa, niin viimeisellä tuomilla hän joka tapauksessa tuhoutuu samalla tavalla. Sitä niin kuin ottaa ikään kuin eskatologisen näkökulman, jolloin sitten tämä trolli joutuu toteamaan, että sä oot ihan hullu, jos sä uskot, että sä oot niin uskovainen. Ja se on oikea lopputulos. Koska tämä on juuri sitä, että vain uskovainen niin kuin lopulta hyväksyy sen, että Jumalan pyhyyden ja sitten kuitenkin tämän armon näköalan. Siis että ei olekaan olemassa tavallaan niin kaikkiin kysymyksiin sellaista vastausta, joka olisi hyväksyttävissä, ihan suoraan sanoen, joka olisi hyväksyttävissä ilman kristillistä uskoa. Et näin se varmaan on. Mutta jos joku kauhistelee sitä, niin totta kai voi kauhistella yhtä lailla, yhtä hirvittävältä se meistä tuntuu, että joku tuolla kivitetään. Että paljon kivampi on nyt, että siellä on tämä kertomus Jeesuksesta, joka ei kivitä. Että siinä on ikään kuin tämmöisiä välittäviä vaihtoehtoja sitten. Mutta kyllä näitä nopeita vastauksia on tosi vaikea antaa. Se on yksi semmoinen kyllä vaikeus näissä. Kun ei sitä ole oikein parissa tunnissakaan aina selvitä. Saanko vielä kysyä nyt? Joo. Kun minä kerran helluntaiseurakunnassa oli ja siellä sanottiin, että jokaisella, joka haluaa jotakin puhua, niin voi tulla lavalle puhumaan. Ja minä menin sinne ja luin Raamatusta tämän paikan. Kun tultiin yhtenä jokaisella jotakin annettua, niin se seurakunnan papit huusi, pois tuolta lavalta, tuollaista et saa saalemissa lukea. Sitten mä arkkipiispan kanssa söin, Suomen arkkipiispan kanssa, ja sitten mä kysyn arkkipiispalta, näin tapahtui saalemissa. Arkkipiispa sanoi, että eihän se mikään helluntain seurakunta sitten ole. Niin, siellä no toi oli varmaan ihan totta, koska yleensä näissä seurakunnissa saa sentään puhua vapaan sanan aikana. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia tästä luennosta. Ensi keskiviikkona jatketaan ja nyt saadaan mennä syventelemään näitä kohtia. Kiitos vaan. Kiitos. Kiitoksia. Kyllä täällä Suomessa vähän opiskellaan Raamattua. Isänsä toista